erittäin hyvillä fiiliksillä. Tuossa on vuosien aikana tullut tehtyä kaiken näköistä hommaa tässä Kinnarissa. Itse asiassa olin 1 vuoden siinä juniorivalmennuspäällikkönä välissä, vaikka tuolla muualla sitten olin valmennuspelijohtohommissa. Sillain on jossain määrin kuitenkin aika hyvin kartalla, että mitä täällä Kinnarissakin on tapahtunut. Ja paljon tuttuja jätkiä ja tuttu ympäristö tuossa, missä pelataan ja treenataan, niin tuntuu tosi hyvältä olla taas täällä hommissa mukana. Kyllä varmaan yksi semmonen homma, mihin törmästy jo viime kaudella, niin kun tuli nopea vaihto naisten puolelta miehiin, niin oli se, että se pelin luonne on aika semmonen aggressiivinen ja pelitempo nopea ja on semmoista kuittailua, psyykkailua miesten puolella, että siihen täytyy olla valmis aina itse vastaamaan ja myös siihen pelirytmiin niin ole siinä itse paremmin mukana. Että jos sitten naisten puolella niin peli menee kyllä koko ajan niin kuin suoritusvarmempaan suuntaan, taktisempaan suuntaan, että se on sikäli niin kuin kans kehittynyt se peli paljon, mutta sanotaan, että kyllä niin kuin miesten peli kuitenkin tarjoaa vielä sen isomman haasteen, vaikka pelataan Suomen sarjaa, niin taso on sielläkin kärkipäässä sen verran kova, että jos halutaan ykköseen noususta pelata, niin täytyy olla itse tosi valmiina ja hyvin valmistautunut peleihin. Kyllä hyvinkin paljon. Oikeastaan voisi sanoa, että sen kun lähti täältä aikanaan Kinnarista ja noustiin ensiksi maakuntasarjasta Suomen sarjaa pari kautta siinä Suomen sarjassa, niin siinä aika paljon pelasi sitä peliä myös niin kuin yksittäisten pelaajien kautta ja kyseli heiltä ajatuksia siitä, että miten esimerkiksi sisäpeliä lähdetään viemään eteenpäin. Ja se oli aika semmoista pelaajalähtöistä se homma, mitä siinä tehtiin koko ajan, se niin kuin pikkuhiljaa siitä alkoi se oma ajatus kehittyä, että miten sitä peliä haluaa viedä eteenpäin, mitkä on semmoisia taktisia ratkaisuja, mitä haluaa itse toteuttaa. Sanotaan sitten se, että aina vähän niin kuin joka joukkue on muovannut sitä omaan suuntaan, että totta kai sen joukkueen vahvuuksilla mennään, niin sitten kun on ollut erilaisten joukkueiden mukana, missä on hommaa toteutettu eri tavalla ja erilaisten pelaajien kautta, niin sitten on aina tullut uusia ideoita sinne omaan ajatuspankkiin siitä, että miten sitä peliä voisi viedä paremmin ja paremmin eteenpäin. Joukkueen kokoamisessa on sillain onnistuttu hyvin, että kun sitä lähdettiin oikeastaan siinä vaiheessa sitä prosessia viemään jo eteenpäin, kun meillä ei ollut edes sitä sarjapaikkaa vielä saatu tuolta Pesäpalloliiton suunnalta, niin siitä huolimatta oli jätkien sitoutuminen tuohon hommaan tosi hyvää ja oli halukkuutta lähteä tuohon projektiin mukaan. Ja sanotaan, että tietysti tällä hetkellä vielä puhutaan muutamista pelaajista, ketkä tulee tuohon rinkiin mukaan, niin se tietysti lopullisesti määrittää sen joukkueen muodon ja se, että mikä se tulee ihan tarkalleen ottaen olemaan, mutta sanotaan, että kyllä tässä vaiheessa pystyy joka tapauksessa sanomaan jo sen, että meillä on erittäin vahva joukkue, monipuolinen joukkue, ehkä semmoinen juttu, mikä on Kinnarissa vähän poikkeavaa ja varmasti itsellekin vähän uusi tilanne, niin meillä on erittäin paljon nopeutta. Sanotaan, että sen hyödyntäminen sisäpelissä kaikissa taktisissa ratkaisuissa tulee olemaan varmasti ykköshomma. Sitten sanotaan se, että ehkä siihen hommaan, mitä viime kaudella oli Jokioisissa ja mihin itse lähdin mukaan siinä projektissa, niin vähän kesken pääsin siihen hommaan mukaan, niin oli se, että en päässyt tarpeeksi sitä omaa kädenjälkeä jättämään siihen ulkopelaamiseen, niin nyt tarkoitus olisi saada se roolitus ja ryhmitys sellaiseksi, että pystytään pelaamaan myös vähän aggressiivisempaa ulkopeliä ja saadaan se vielä pitävämmäksi, mitä se on ehkä ollut noissa aikaisemmissa joukkueissa, missä on itse ollut mukana. Tuo on paha kysymys. Sanotaan, että vuosien saatossa enemmän ja enemmän, tai sanotaan, että silloin kun on aloittanut hommat, niin se on ollut ehdottomasti sisäpeli. Ja nyt tuntuu, että aina niin kuin enemmän ja enemmän on tullut ajatuksia tuohon ulkopelaamiseen. Että ehkä jos tällä hetkellä pitäisi sanoa, niin sanotaan se ulkopeli ihan sen takia jo, että sitä päästään ehkä jossain määrin nyt tuossa Kinnarin salissa niin räpylän kanssa tekemään ja harjoittelemaan vähän systemaattisemmin, vähän pidempään ja sitten sanotaan, että se on kuitenkin se osa-alue, millä sitten syksyllä voitetaan pelejä, jos haluaa ihan missä tahansa sarjassa niin pärjätä ja mennä pitkälle, niin sen täytyy olla kunnossa, niin siksi valitsen sen. Sanotaan, että aivan mahtava kausi tulossa ensi kesänä ja oikeastaan ihan
joka vuosi, kun on täällä ollut, on ollut sitten itse joskus pelaajana, pelinjohtajana, katsojana itse, niin täällä on ollut aina hyvin yleisöä. Ja nyt haluan, että saadaan sellainen joukkue kasaan, joka pelaa taistelevaa peliä tilanteesta riippumatta, vastustajasta riippumatta että se näkyy tuonne yleisöön asti, että on oikeasti semmoinen fiilis, että on kiva tulla katsoa pelejä, niin haluan semmoisen joukkueen saada tuonne kentälle ja toivon, että yleisö vastaa siihen huutoon ja tullaan sankoin joukoin kinnariin, pidetään tunnelma siellä korkealla ja mennään ensi kesänä pitkälle. Katse eteen ja suu mielet ylöspäin. Tee